Tämä kurssi kertoo meille aikuisille, millaisessa mediamaailmassa tämän päivän nuoret elävät. Se antaa äänen nuorille tubettajille, joilla on netissä kymmeniä, jopa satoja tuhansia seuraajia. Nuorten parissa työskentelevät kertovat kokemuksen ja tutkimuksen avulla nuorten mediakäyttäytymisestä, sen hyvistä ja joskus myös huonoista puolista. Ensimmäinen osa valottaa nuorten mediamaailman muutosta. Toisessa osassa kerromme, miten nuoret tuottavat itse mediaa. Kolmas osa esittelee, miten nuoret oppivat median avulla. Ja neljäs, miten he vaikuttavat median kautta. Viidennessä osassa näytämme, miten nuorisotyö on siirtynyt verkkoon. Kuudes osa esittelee verkkopalveluja, jotka auttavat nuoria arjen haasteissa. Ja lopuksi näytämme, miten monipuolista pelaaminen voikaan olla. Joskus jopa tulevaisuuden ura.